edellä 15 kanssa ja ne tunnustelee tuota maastoa ja sitten tota, tulee kontakti, niin kakkonen ja kolmannen kukka on joko oikealta tai vasemmalta kylkeä. Ja RJ Briefi aika on päät. Afikoukut. Pystytään purjaan ikään. Tota, sitten Alfa 4 tulituki vaihe 4, niin tota, otetaan se pohjoinen haltuun sitten tuon lopputehtävässä. Kysyttävää. Eli hihtaa. Mennään perässä. Vaunu tulee varmaan JVn perässä. Aikaa käydä pass. Chiki briiki. Sikka pylä. YK nelonen. Seve, me ollaan kolmonen. Niin. Ok. Vittu. Mitään niin. Ja lyhyen YK. Kaikeen tehtävä ikinä. Mä kannan maestro. Ollaanko vihreitä vai keltaisia? Mä sanoin, että sun on vihreittynä. Kuka ottaa Jykke komennon sit, jos sä kaadut? No. Ketä on team leader? Jos joku muuttii hätti paikalle, niin mä enää ulotettavaa on. Ei oo määritelty team leadereitä. Rupsu on jumala. Eikö mä haluaisin päästä siihen right hatch tai left hatch paikalle? Pitäisköhän mulla olla pitkä radio? Jos katsotaan ränkkiä mukaan, niin Hortsi. Näin, paskan marit, rupsua jumala. Sepo. Jeesus. Toimiks tää? Toimi. Joo. Joko ok? No anna sitten pistot vaunuun, niin mä en oo. Kuulu. Kymppi nelonen lyhys. Marsussa on sitten maussiin paukkuja 4 kappaletta. Lisäkanava. Sekö on homman nimi? 66, saaks ton mukaan? Miksu? Joo. Selvästi huudellaan. Kuuletko mua? Kuulen. Suora puhe kuuluu. Kuuleeko sä mua? Jees. Elikkä nyt toimii pystytaukki. Jees. Hyvä, hyvä. Kuinka värkeä sä luukulatkoja? Joo. Hyvätäänkö vaunua? Tämä on selvä kympin. Niinku alfan. Mennään vaunut taas. Tai pitkältä. Nelonen pitkä. Riding back. Rupsuttaja, se on ihan harmaa Oi. Naama. Hirveä mahakin tätä naama. Joo, sulla on Jep. tosi pahan näköinen naama kyllä. Miten me pärjätään nyt? Et sit paskot täällä vaunuskulla. Eiks meillä on noita Olderseja mukana, niin voidaan laittaa jalkaan rupsutteella. Mulla on tästä morfiinia. Niin kaunis ajatus, teidän tota, tää partioja olikin. Niin tota, tehdään toisin kuitenkin. Toi ensimmäinen konekiväri pari pariutuu ensimmäisenä AT-parin kanssa. Ja toinen KK-pari toisen AT-parin kanssa. Kysyttävä. Värit, miten laitetaan? No. Toinen koko ja toinen AT punainen, eiks vaan? Koska tota, oma nimitala tuli tukivaiheessa, niin tota, toinen partio liikkuu, toinen pysyy paikallaan, niin ei menetä sit kaikkia sinkoja tai kaikkia kokoja samaan aikaan, ei pysty ampumaan sitten koko. Oliks me kotiin nyt KK-mies vai? Assistentti. Elikkä mun rupsuttajan kanssa, joo. Ei kun sä oot Veko okay. Hortsin kanssa. No Hortsin kanssa. Ja Hortsi. Nyt näyttäis kapanterolla värit oikealta. Mun silmään se pelitteli maestro ja no niin. Hanssik ja rupsu ja miksu on sinä aatteen ja koko.
Ei rupsuttaja täällä, ei. No toi katto ikkunatkin auki, että siitä se suurin piirtein vetää. Kuka heitti vaatteet pois? Anssi. Ei törkeetä. Nyt vaatteet täällä. Kuka se? Kuka törnauttais äsken salttiin päin? Mitä? Joku, joka törnauttais äsken sautin suuntaan, sulta puuttuu vaatteet. Laire. Tai täällä on Jyse. Mitä? Ei oo Jykkä. Ei oo Jykkä. Ei. En. Sulla ei näin vaatteet. Sautin suuntaan törnautti. Noniin. No niin, hyvä. Akatsi, oliks se briefissä joku? Joo, ollaan reservissä. Mä en tiedä kuka mun edes istuu, mutta se näyttää, että se meditoi parhaimmillaan. Jyke oikealla puolella. Silloin silmät kiinni. Hei, se on varmaan muuten Hortsi. Joo, sillä ei vissi oikein toimi. Oliks kellään tilaa inventorissa? ATS sitten tän. Koska siellä on kyydissä noita tohjuksia, niin... Ei kyllä monta. Ei. Noin mitkä kaks on valmiiksi repussa, niin... Se on katsotaan. Kuitti. Ja hoilla ei varmaan kannata isompaa apua. Vai? Aina. Mitä HL ei varmaan kannata vaunua, onko Lyke? You don't say. Ampukaa AT-llä vaunuja. HL voitte ampua jalkaväkeä sitten. Mä katso pysäytät ton seuraavan risteeksi jälkeen 20. Mitä? Oletko sinä niin iloinen? Ei. Se yhtenä vissiin jalkaa kutonen eteen. Voitellaan sitä tästä. Joo, pysytään täällä reilusti takana. Ja jalka yksikkönä, näettekö te sen? En radiossa sanonut, että jalka ottaa ykkösvaiheella. Kuit. Millä kanavalla te olette? Kukkuus. Kerkiäkö maistro mennä härväämään pihalle varusteitansa? Joo, me vaan. Mitä ne härvää ne miehet? En mä tiedä, siellä on savu maassa. Luukku meni kiinni. Niin.
Voi maistro kyytiin. Lähetään varmaan Jukke perään, kun ne meni noin muuttos tuon mettäkin. Joo. Rokos vaan teitä pitkiä tehdä. Missä kohtaa menee kärki? Mä en ole aika kuullut pitkään aikaa mitään kohtaa. Ei ole radiosta kuullut mitään, ne on mennyt tästä vaan tämän medikan mallilla. Mennään vähän laitetaan. Onko toi luukku mitään tähän kulkemiseen vai? Ei. Okei, okay, hyvä. Oho! Tästä auki. Katsellaan maisemissa. Heittekää pekotien rupsuta kiinni. Tipaa. Ei, rupsuti pitää minusta kiinni. Tiputti molemmat. Mä otan tosta, tosta reisitaskus kiinni, jos tipaa. Jätkällä on kun näkee pränikäs vaatteessa. Mä näen pikkasen kulumaa tossa sun polvissa. No tuo on viime yö, niin kontta. Ei, neliveto päätä. Ajattien oikealle puolelle. Siikamme te rystys. Taas juopuneena heilunut siellä. Jalka, alas on pysähdytty. Jalka otetaan. Siilipuolustukseen. Kuka johtaa punaista? Sininen menkää tuonne vasemmalle puolelle, muutkin sitten. Vasemmalle puolelle tietysti sinne. Eli siis tällä hetkellä siihen tilanne, että Alfa ykkönen oli vaihe kakkosella ja näki vielä se PTR, ne on ilmeisesti kontaktissa. Papa 7 alueella oli päässyt. Eli Papa 8 vihollista ja Petteri on tota MSRK:ssa markkerista etelän. Jyske, onks sun kepsi? Oh. Hyvä. Mä lipastan sen. Eli jos joku ei oo tietänyt, niin me ollaan Hotel 7 tasalla tässä MSR-kissalla. Liikettä näkyy vestissä. Joku ajoneuvo, mä en pystynyt tunnistamaan mikä se oli. Jo, siinä on joku gunneri ylhäällä. Meidän oma.
tota, tehdään aina tällöin, että vasemmalle menee sininen ja punainen oikealle musta. Ei tarvitse erikseen sitä aina käskeä sitä. Tiedätkö sitä, kuka se on se hokseri, kuka helvetti se on, niin onko se tulossa takaisin? Fortsihan se oli, en tiedä tuleeko. Okei. Okay. Olisiko ollut laire mun assistentti? Kuka kysyy? Ei, mutta... Ei, kohta se joo, ei mitään. Katsoin väärin paikka.
pysykääs mukana, vaikka teillä painaa. Hyvä hintala on huudella. Saiko sininen? Sai. Oskar 2 etelää vihollisen Petersen. Eli etelässä. Kaukana. Sininen saa toteuttaa. Ja punainen suojaa. Sininen lähtee yli. Semmosta on semmos punainen näyttää. Punainen peräs. Mennään punkut. Vaunu, tulee sit kans siinä perässä ilmeisesti, eiks niin? Kontakti Northwest. Vihollisen PTR. Etäisyysarvio 400 metriä. PTR tuhottu, hyvää työtä. No mä käyn ihan haavoittu lähtöstä. Noni, maistro Anssi tukee. Äkkiä pois aukeelta. Täällä on yksi maassa ainakin. Käyttäkää savuja, vetäkää turvaa.
tässä haavoittunut korjata. Korjaan kaksi autta. Missä on toinen? Täällä edessä päin. Sitä edellisestä haavoittunut tehtävä. Liikettä näkyy siellä rupsuttaja. Aamu siellä sama kohta, mihin mun täskö. Uutti. On kyllä märimis. Liikettä näkyy vielä siellä Northwestissä. Keltaista ei näytä oleva. Oliks meillä niin. Säästö yhden kaverin hereillä. Onks meillä ei sillä määriä missä? Mulla on sulle viis laatikkoa. No hyvä, mä vaan spreijaan näitä. Joo. Ja sinisellä niin kaksi tällä hetkellä, kun se kaksi tajuttamana. Kaksi laatikkoa. Kolme. Punainen. Mitä punainen? Ha? Vahvuus. No, meillähän vaan on 0+4. Eli kaikki kunnossa voitte. Jep. Missäs se lämäri on? Siinä Northeast-rinteessä. Kahden tai toisen haavoitin meillä on tällä hetkellä. Mä voin nähdä. Joo, ainakin toista tällä hetkellä. Kuitti. Laita sun reppu. Joo. Jatkakaa vestiin päin ne haavoittuneet pääsee sieltä mukaan. Mä luulet sit ruksuttaja. Saatana. Ja punainen oikealla sinne vasemman. Musta. Niin.
laita sun reppuun laatikoita, kun pysähdyt. Joo, tässä laita vaan. Thanks, Hortsimi. Jees, mulla on vielä 3 laatikkoa. No, peskiinpä. Laario hengis, mihin päin te lähette? Ala Vestilpäin. Metsä Kotka markkeri 150 metriä. Tuunaa teet. Mä suojaan tästä pohjoiseen nyt, että meidän sivusta on tuttu. Siirrytään Alfa 4, tuli tukevaihe 5. Onks Alfa hengis West? Lanssi hengis. Saa toimia. Northwest. Ai, tää aukee yli. Aukee yli. Tota... Punainen tukee. Punainen tukee, joo. Sinisessä tällä hetkellä yksi mies tässä, joten odotamme loppuryhmää varmaankin. Tai tuotahan ne tänkään tuli. Joo. Ja sininen ylittää.
Oskar ykkösen. Laitahan metsän laittaa. Metsä kukkas on kuulun Petteri. Että tota, sinkkupartiot tota, taaksepäin, kattokaa. Ja KK... Ja vaikuttakaa tota... KK tonne tota... Southwestiin Romeo 7-Romeo 3. Joo, se näyttää olevan omi tossa punaisen rakennuksen. Kaksikerroksinen kivijalka. Joo. Oliks Petteri metsäputka? Joo. Kuuttista. Tässä on oikealla puolella, missä te olette. Kerro. Nääksä sä mitta? Joo, mä yritän etsiä sulle kohteet. Mä otan tää vitun ruohikkoa pois. Siinä on siinä vasemmalla se kaksikerroksinen punainen talo. Varmalta siellä on omii. Joo. Mä oon skannat tosta kiveet oikealta puolelta, eikä näkynyt mitään liikettä. Joo. Missä se päin porukka on? Vissiin Romeo 8 on tyyli. Missäs nelonen nyt on? Mä oon suurin piirtein tässä A4 tulituki valmius vitosessa. Näks toi iso kiveä tossa? Punainen vaihe kutosen. No siis me nähdään toi kylän iso kivi, että se on aika hyvä maamerkki. Okei, siellä on Petteri tuolla. No missä? No tuolla missä takun tuossa kuitella. Jyppi on kuollut. Nelosen lyhyessä YK, Alfa kakkosen entinen vaunu. YK, OK. Tällä hetkellä sijaitsen Jankki kutosesta tonne tota North-Eastiin olevassa risteyksessä.
Sämpylä, hei, sä laitat sinne kymppikanavalle ja aika paljon noita viestejä. Joo. Mitä sitten? Kakkosen vaunu. Onko löytänyt meidät jo? Tässä ollaan. Missä te sijaitsette? Alfa 4 tuli tuki vai 6? Kuitti. Onko se Metsäkotkan PTR havainnosta mitään uutta? Eipä oo. Saattaa olla toi mikä tuhoutu tuonne, et jos on ajanut sinne sitten. Joo, Alfa 2 vaunu, mä tuun nyt sinne teidän asemiin. Mä oon tosiaan yksin tässä, multa ampuja kuoli. Tere tulevasta. Omia jenkki vitosella kaksi taistelijaa. Kauppana käynnys. Nelonen on aika täällä tyhjän panttina, että voidaan me liittää yökkäyksen. Liikutaan tota Romeo kolmoselle ja otetaan Romeo kuuselta. Mä oon tässä teidän hiistipuolella just ihan nyt jos... Joo. Tota, mennään jalan vaunu tukee. Vaunu seis. Ja miksi? Se on tossa meidän oikea puolella. Joo. Tota, onks meillä joku ketä haluu mennä kunneriksi, jos ilmeisesti tota, pyöräyttäisi kunneri? Anssi voi mennä, mulla ei enää mitään tekemistä muuta. Sinne vaan. Sinisen miehet West Northiin kohde. Liikutaan Westiin tästä näin ja mennään mentän kautta Roomen kulmassa. Tää on Roomen Donalta. Pitäisikö vaunumiehistö väriä keltaiseksi tässä? Joo, jos mä hyppään ulos siksi aikaa, mä vaihdan tiimiä. Joo. No se, sillä pääsee pitkälle tanssikin. On jo keltainen. Sä saat joo, sitä. Joo. Terve Miksuu! Joo! Vettä sataa! Tervetuloa tuli jengi alta, Tsuve! Kiitos, kiitos. Meillä on paskimmat nakit ja kovimmat pakit. Toi on kyllä oikeesti tuttu. Tätä kämpitään sataa. Tuleeks ne sinisen jengi? Tule. Sinisen tuli jengi. No mä jatkakaa vaan matkaa, mä nyt tästä yhdistelen ja odotan teitä. Ketkä jatkaa? Kaikki. Kaikki? Paitsi minä. Te ootte niin saatana hita. No, elikkä vaunu liikkuu vai? Vaunukin voi pysyä perässä. Pysy kuitenkin sen verran, että näin niinku se edellinen vaunu teki, et se olikin ihan yksin siellä aukealta. Nelonen on vaan. Suoritetaan. Mun joukko on Romeo 7 ilmeisesti. Lää ja puu. Jatketaan suuntaan salta. Vaan hyytymään äijän. Jyskä, lähettekö te jalan sinne vai? Me ollaan jalan. Missä sä oot? No, hyvä kysymys. Mulla täällä isolle kivelle. No ei, kun tulkaa Romeo kolmoselle metten kautta. Eli Vesti ja sanoo, että alkaa niin tota saltti. Me ollaan nyt täällä. Mä näen teidän, joo.
Whisperille. Roomea 6 on Southeastissä nyt. Otetaan haltu. Minkä värinen talo? Taistelija East East on talon katolla. Näyttäis viholliselta. Varmistakaa. Se on ainakin pitkä. Saa vaihtoa, tuli vapaa. Meni sisään. Oliks Omi tossa sinisellä talolla? Omi oli siinä ladoessa siinä sinisellä. Joo. Minkä värisellä talon te ootte? Tässä on tämmönen armaa ja vihreitten välissä. Se vaan jää sun sauttiin. Omaa vihreällä taloon. Jos päästään tonne alueelle sisään. Kai täällä on tota, mennään täältä Southeastiin päin. Varmaan se on. Kattokaa sitä taloa, ettei sit tuu. Vaunu on Romeo 300 metriä norttiin. Matkaa. Mistä helvetistä tänne pääsee sisälle? Jatketaan matkaa. Älkää jääkö ihmettelemään. Ja. Sanotko, missä liikutte ja minne olette menossa? Ollaan Romeo 4 ja Romeo 7 välissä. Mennään Romeo 6 kohdalla, löydetään aidosta aukkoa. Romeo 5 pääsee. Asia selvä. Taistelija South West, tossa on kuusen alla joku makaa, mä en tiedä kuka se on. South West seisoo kuusi sinä. Ja siellä talo on kirkko, siellä on taistelija. Kontakti South West. Älä ammu tolleen, no jos mä oon siinä vedessä. Punainen vaikka menee tuonne toiselle puolelle taakkoon ja vaikuttaa sieltä. Onkohan kaikki punaiset tää? Rauta. Yrittäkö suojaa se? Joka. Missä mun punaiset tähän sieltä? Joo. Okei, okay, KK jää näihin aukoille suojaamaan, mut lähtee tota vyörittämään. Tää mitä? Nää, ei sitten. Mitä?